Morjes! Ja tänään! Täällä on Snow Girl. Ja tänään minä aion puhua teille maailman ihanimmista asioista, nimittäin sinkkuudesta. Oletko sinkku? Niin minäkin! Ja onko sinulla niitä tuttavia, jotka kyselevät, että koska tulee poikaystävää? Koska tulee poikaystävää? Tässä on sinulle vastaus. Miksi voit olla ylpeä siitä, että olet sinkku? Ja kaikki parit! Älkää tappako mua! Tekin olette kaikki hyviä pareja. Mut nyt käsitellään 10 aboutit syytä, miksi on tosi jees olla sinkku. Numero 1. Ehdottomasti kuuleinta sinkkuudessa on se, että sä oot vapaa. Sun ei tarvi kyseenalaistaa kenenkään, tai sun ei tarvi oikeastaan kysyä keltään, eikä sun tarvi selitellä niitä sun menojas. Jos sä haluat mennä jonnekin ja lähteä extempore jonnekin, sun ei tarvitse niinku kysy keltään toiselta mielipidettä. Ja sun ei tarvitse tuntea pahaa omaa tuntoa siitä, että tyyliin mä lähden vaikka 10 tunniksi shoppailemaan jonnekin. Sun ei tarvitse mitään pahaa tuntea siitä tuntea. Kun sä asut yksin, sä voit sikailla ja olla niin, miten vaan sä haluut siellä himassa. Sä voit jättää säärikorvat ajelematta. Sä voit olla ilman paitaa. Sä voit olla ilman housuja. Sä voit olla ihan miten vaan, kun siellä ei ole toista henkilöä paikalla. Sä voit syödä, mitä sä haluat. Kukaan ei syyllistä sua, jos sä syöt 10 kiloa suklaata. Kaikki on nyt 10. No joo, jos sä syöt 10 kiloa suklaata, kukaan ei kyseenalaista sitä. Voit flirttailla baarissa muitten kanssa. Kun varautut ei yleensä, tiedätkö, flirttaile, niin koska sä oot sinkku, niin sä voit flirttailla muitten jätkien tai tyttöjen kanssa, jos sä haluat. Sulla on yksityisyys. Kukaan ei ole sun himassa. Sä voit käydä vaikka vessan ovi auki niinku vessassa. Sä voit vaikka kaivaa nenää. Tai sit sä voit syödä tyylillä. Sä voit ryystää. Kukaan ei tuomitse sitä, paitsi sun kissas. Tai kilpikonna. Arvokohta liittyy myös vapauteen, mutta sulla on, sä voit lähteä extempore matkalle esimerkiksi vaikka. Sä voit yhtäkkiä olla sille, no vitsi, mulla on tylsä viikonloppu. Mä lähden Ruotsiin, jos tietenkin sun rahat riittää siihen. Ja tästä päästäänkin rahatilanteeseen. Sä voit käyttää sun rahat ihan miten sä haluat. Ei ole mikään, kukaan ei pyydä sua, että hei, annat sä vähän rahaa. Hei, mennään tonne, tehdään tätä. Ei mene rahaa. Vaikka joskus kun sanotaan, että kun sä asut parisuhteessa on halvempaa, mutta tietyllä sinkkyydessä voit käyttää ne ihan itelles, että tyyliin sun ei tarvi ostaa kahdella vaikka vessaruppaa päreitä. Jos sä oot henkilö, joka tykkää yhden yön jutuista, niin sä voit joka kerta rahaa jonkun eri tyypin sinne ja harrastaa sen kanssa seksiä. Sulle ei tarvi olla sitä partneria. Sä voit hankkia uuden lemmikin ilman, että sun tarvii alkaa kysele joltain toiselta henkilöltä, että saako mä hommata lemmikin. Sun ei tarvii kuunnella sun vieressä olevaa henkilöä, joka luultavammin kuorsaa. By the way, anteeksi toi sänky, se on ihan karmeen näköinen, mä tiedän. Mä en ole jaksanut siivoa. By the way, sä et voi kuorsaa. Tai siis sä voit kuorsaa. Ja sä voit huutaa unissa ilman, että sä häiritset ketään. Se on ihan hyvä juttu. Sulla on aikaa itselles. Sä voit tyylillä mietiskellä. Tai sä voit vaikka tyyli lähteä luontoon. Ynnä muita sellaisia juttuja, että sä voit vaan mennä itselles. Tehdä ite mitä niinku, tavallaan ite just tykkää tehdä. Sulla ei ole anoppia siinä vaiheessa, ei ole mitään pakollisia anoppireissuja. Sulla ei ole mitään pakollisia muita sukulaisvierailuja. Sun ei tarvi miellyttää niinku tyylillisuutta anoppia. Sun ei tarvi niinku miellyttää siellä oikeastaan ketään. Oletko sinkku? Tässä oli nyt sitten sulle 10 kohtaa, jossa mä kerron, miksi on ihan jees olla sinkku. Ole ylpeä sinkkoydestä ja parit. Älkää tappako mua. Mä en osaa näyttää söpöltä, mut hei, se olisi seuraavaan kertaan ja se olisi morjes!